Se tietää, se on se mikä on sille selkä maaliin. Niin. Hattu vaan, hattu vaan. Kiva. Vielä, vielä, vielä. Väli, väli, väli. Hei! Neljä. Tee jää tono. Pitä mun jalka. Pelo. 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 Tonop!
Moro! Hyvä, hyvä. Vielä se mahtava. On Pevo, on point. Väli. Varo! Samo! Ellu tähänkin. Tono! Kään! Jussi! Hei! Oikein! Loistava, ihan mahtava. Tuitetu! Kolme on! Eno, kymä! Aku! Kokeile vaan! Eno! Loistava peliä, et loistava! Hyvä juoksuaku. Todella hieno. Ite vaan noissa sun paikka, niin on joo. Kääntyy syli se pallo. Nyt vaan menoi vaan! Jatka vaan Antilaa vielä! Antilaa vielä! Tää rope vertyy. Tää vertyy tässä. Kyllä. Siinä on aika hyvä. Kato Antti! Kato Antin pää! Kääntyy! Siinä on hyvä paikka, pysty siitä vaan. Kato Antti! Tuke! Hyvä! Ville! Takana! Keskellä! Ville! Tulee jo!
oli tarkkana siellä ennen. Valkoinen haluaa vielä. Kukakin pois. Vaan esi ei mennä piiloon. Antti selkää tulee. Aksel! Jeva pois! Meijän jo! Heitä vaan Tuukalle! Tää on vähän helpompaa nyt! Tule on hyvä! Sininen heittää! Tuu tänne takaa tuolla! Ei hittää liian. No, älä pelaa! Elä! Hyvä taistelu! Hyvä! Lämu! Lämu! Oikein! Siniselle jää. Kapikke. Minä! Vielä vaan! Varo! Varo pelissä! Ei vielä. Joo. Hei, eläkää sattako jälkeenpäin. Vielä keskellä. Joo. Mitä leikin ihan semmonen kuolema?
Kutonen! Ei sitten enää tommos. Mä tän saat sen hyppää. Ei oo mitään, jos päijä hyppää. Mä yritin hypätä irti siitä otteesta. Mä ettei se ottanut kiinni, sä ois vieläkin tuolla, jos kiinni pitää. Joo joo, älä se. Mä vaan hiljaa se. Sä ite jyräsit mua selkään. No hei, on vähän lähellä vielä. Pelaa samaa lailla. Mä en vielä lähellä. Pitä peli vaan. Oikein! Hei! Alas! Varo. No saa! Jussi! Tykkösää ja... Henkki hei! Sinne vaan! Hyvä! Keskellä, keskellä! Kuulakin vielä! Varo! Kovaa, kovaa! Varo, enää! Sit malttii! Kasu! Ois vaan! Siihen, siihen! Sinne vaan pallolle. Ei.
Jere!
oli kolme, niitä oli viisi siellä. Keskikentällä viisi tyhjää pattia. Kyllä. Lisää vaan, lisää vaan. Pyytäkää vaan alas. Oli lisää jättä tehnyt keskellä kentää. Ketään. Tuukka! Seuraavasta! Pieni hyvä. Vielä se mulla vaan painetta. Kymi! Pro selkä! Taas seuraavasta. Miko! Hyvin kerkes! Oot sen verran kovassa kunnossa. Joo, totta kai. Se jatkaa jotain lisää hyvä hei. Sinisen pallo. Siihen. Minä! Hyvä! Olisiko pitänyt jatkaa? Virte ei. Ehkä. Tää vaan siihen. Me nostan nyt vaskaa vaan. Kokeillaan. Nyt tulla vielä. No niin ees. Anna mennä vaan. Kais antanut minun kokeilla, kun on hyvin sillä kertaa osuun. Tästä on meidän kuvaa. Oliko Ville? Kuka siellä on tässä vaiheessa?
Kuka se on laita? Roope ja... Ei kun laita pakko. Silläkö Aape? Aape ja... Joo. Ota Aape siitä tässä eroon. Vaikka nyt... No niin, nyt tulee. Tämä on oikein hyvää kohtaa. Jaa, isä peli. Ei mitään. Pistä kovaa tänne sitä. Roope, kato siellä. Roope, isä tuolla tuossa laissa. Ne vaan, Mika! Tietysti se kaikki pelit on Hyvä, että saatiin kamerille.
Tere! Vilko, kato selkää jää. Joo. Varo, Pep! Varo, Pep! Näitä olis lähennyt vähän pakkoa. Mulla ristii sitä pallo. Joo, ettekä Jere väliin. Jere! Ristii vaan. Hei, nyt sitten teidän miehet lopettaa ne jälkiput. Eli semmosia ihmekoukkuja ja repiimisiä tilanteja. Ihan turha. Otetaan pelaa. Välitä pelaa.
Petoja! Sulle sattuu noita koko ajan. No mistäköhän jo? Niin. Mä en tiedä, sattuu sinne juokilta, sä oot samanlaista tilanteesta. Joku kietoutuu sunkin ja sitten tapella. Jos vähän tulee katsotaan. Joo, en mä epäile sitä. Niin. Mietipä nyt mitä sä ite teet. Mä näen kyllä hänen rikkeensä. Mä en voi nähdä kaikkia takaa kaksi päälle. No niin. Mut miksi se sattuu samalle miehelle koko ajan? Mä sitä ihmettelen. Johan ne typeriä on, mutta... Mikko! Mainokaa ne ottava osaa kuolee. Valvelin minulle.
sävyyn. Suomi-sääri! Mitä? Mä oon vielä niin yhteen, että kaksi tyyppiä, kun kaksi. Mä oon.
mietin jälkkää. Joo. Ihan. Voi olla. Okei. Kato tulee oppi. Tänne tulee. Oikein on. Matti. Apuun, apuun. Apuun vielä. Kissa oppi. Neljäs. Huu! Kärpo, hän! Hei, Jussi! Kärpo, Jussi! Heitä, heitä! Aa, se reitoppi yritti sinun. Hyvä, AP. Kiisiä. Helppoa ja kivaa. Tänne tulee. Kyynärit, tämä on vitu osin. Jää sinne eteenpäin. Hyvä Roope! Tule vasta! Mä paikkaan! Api, api, api! Rasva! Oikein on! Leva api on paikka! Hei, hakekaa ne perin pelipalloa! Jos on pelipalloa! Mikka, eikö siellä ole yksi jossain pelipotta? Sillä äsken me kuukautta. Ei minä täältä vittu niitä voi tukemaan. Mutta hei, ei ole varmaan ihan olennaisin asia tässä pelissä. Ai pallo. Vittu, vittu, vittu. Tän numero yksi, minun karvoon. Ei! Se ei ole tiedä, että tiedät kaikki. Mistä? Mitä sieltä tapahtuu? Joo, se on se punaisen. No en tiedä. Se saa ostaa kontoppuun. Ei joo. Mutta me ei vaan. En tiedä enää. No niin, nyt on sininen pelaa nyt loppuun tämän. Puukka, mistä hyvästä? Tästä minua kantaa päälle. Häh? Tästä minua kantaa päälle, mä asun. Nyt pelataan tiukasti vaan. Suora punainen. No ei se mitään. Mistä? Ei ne saanut yhtään vetoa. Antti asti. No niin, valkoinen peli, peli. Anna vähän vauhtia. Hyvä Teemu! No näköjään! Jees! Vähenka! Jääkää alas, siellä on kolme. Kyllä toi on kolme. Teppu, vois melkein kokeilla itseä. Minä muodan tässä vielä 35. Pelissä ei oo valkoinen! Niin voi pelaa, pitäis könkkää tästä. Vajakin, ei näin tarvi kun puolustus pelataan suunnilleen samanlainen. Vähän paine. Hyvä. Aape. Me vaan. Ota oikein. Nyt meille. Nyt. Okei. Mä tulen Ali siihen. Lähelle hei. Tule vaan. Kovempa Ali niihin tilanteisiin. Okei. Mä alustan. Kiit. Tuu vähän aimusta. Täällä. Aimusta. Tää on Jussi. Hieno Jussi. Kato vaan. Joo.
Ollaan jo sille. Anna meille on. Lappa. Oikein. Nyt apu sinne. Liiku vaan kun pallo ilmas, hei. Tai punaisen kortelin siellä punaisella. Se oli vähän... Yks tulee, yks tulee. Okei, no. Okelle! Matti! Tervetuloa keskiä taas. Se pusi. Kyvi! Kyvi! Kädet, hei. Jatko, jatko! Hyvä. Hyvä oli. Tule tuolla pelissä! Aja sisään, aja sisään! Hyvä. Hieno. Juoksin pesot. Hei! Jussi! Jussi! Topio! Topio!
Joni! Rauha, rauha! Vietää pallo! Viisi! Jere oikein! Kössi! Kova vaihto! Hirve! Loistava oli! Hänki ei ole enää aikaa! Joo, mutta ei ollu! Ei ollu! Vaihto vastas. Apuva! Ei voi olla! Sellainen viisi pitää. Tuo Älä paini nyt kahdella ootte, hei kahdella! Teemu! Hyvä! Missä on? Me vaan! Keski! Tilaa on!
Puhukaa, ettei oli 2-1 siinä hei! Ja nyt vähän eteenpäin, keskusta pois. Keskusta puoli vaan. On paitsi jotain. Joku tuolla alempi tuo vasen reuna.
eikö vaan? Pape! Pape! Vaihda! Kuka tulee keskelle? Ville tulee keskelle. Hyvä peli. Vaan nopea kautta mulla. Helppo, helppo! Nyt hakkuu keskeltä, keskeltä hakkuu! Pani on keskellä! Vielä hakkuu siihen, hae, hae, hae! Mitä hei Valkonen vielä malttaa, ei liikaa pystyy kaikki, että me pystytään pelaamaan. Se minkä mä tulla pelaamaan vielä. Varo selkä tulee! Kesti vielä omaa vaan! Loiskas se pois! Lava! Hyvä kassi! Nopeemmin vaan se liikkeen! Jätä vaan! Niin niin on se, varo suoja sitten. Ei ollut mitään. Niin on, siinä on se ala! Varo tulee! Sama! Vale. Väli! Häkä! Hei, ala se asia! Jolle! Kalvaa! Jere! Niin laske vähän, niin otetaan uutta palloa, hei! Mikko, laskekaa vähän, kun tulee yli teistä. No ihan vaikuttaa. Talossa on! Hei, mene Elias! Salla vaan! Tuleeko toppiiko? Palloa maalille vaan! Ei sillä
Ei siellä ajaa valmiina, mene vaan. Meet sä ulos sieltä vai mikä nyt se? Nyt paine, nyt! Elä Mikko! On mennyt! Ano selkää! Hyvä kössi! Väkökää! Pöreet! Heittäkää joku vesipulo tuonne maaliin. Hyvä Vilkku! Tommilla heti. Puottaa, puottaa! Me vaan, Ape! Oikein
oikein on. Hei! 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 Sininen pelataan! Alaspäin! Varo oikee tulee! Kapteeni, hei! Joona! Mä sanoin sulle, sinä oot isi, sä et näe noita tilanteita, kun sä juokset siellä. Minä. Jos et sä luota mun sanani, sun ei tule olla kapteeni. Ymmärrätkö? Ei, no niin, ei kai. Sitten asenne muuta. Älä puhu nyt. Ottakaa vai. Ei ollut kuin meidän hei. Tuomari. Hei, oota, hei, hei. Mikä nyt? Heitetään mennä. Ei tänne laitaa joku vaan. Tuva pois, Teivana valmis. Tuva. Keskentä pohjalta. Mistä kolaa se? Ei tuu sinne keskentään. Matti! Juotmaan. Oikein! Ei mun alla! Vittu onhan meillä pyyliä koskaan. Vittu. Sillä on pallo! Ja meillä on se ongelma puol tota meidän jätkillä, että me ei tuu alas. Niin sen takia mä haluaisin mennä tavaksi. Me täytyy alas, tulee keskeltä vaan nyt kova pallo. Tullaan he. Hyvä Mikko. Sepa leveä! Oikein! Paine vaan siihen! Paine sinne! No vähän alempaa tulee yli, Ville siihen välille. Nyt aika hyvä, joku vaan siihen Ville ja Mikon väliin vielä sitä kiihen. Ketä sun välistä? Just näin. Nostaa sininen! Nyt oli siihen nilkkasuojaan, mikä oli 15 vuotta. Janne, äijä puhuu, niin mulla osuu siellä kevää. Ota hei vielä, paine ylällä vaan!
Mikä on mahtava pallo? Mikä on mahtava pallo?
Pidä hei tiukkana vielä, pidä vaan keskeltä, hei keskemmälle enemmän. Ota Antti! Puolen kentän. Ympyrä hyvä. Nytkö se? Käytä vaan pieni. Sinne näyttää. Hei, tänne apuja, hei, hei, antakai hattu. Hei! Eikä nää tuu liikaa. Kurpi! Teemu! Tässä on. Hyvä teukkaa. Ei kai. Teemu! Pelaville! Pelaville vaan! Pep, pep! Teemu! Kaari, kaari, kaari! Ville! Onko siellä? Kiitos.